Eli tää on nyt mun video näistä vuoden 2016 penkkareista täältä Sysmästä. Eli mun kohdalta tää päivä alkoi silleen, että heti aamusta kun mä olin tullut kouluun siinä, pyörällä ajanut sitä kouluun ja just tullut sitä näin, niin sit sieltä tulee heti tietty abit ja piirtelee mun naamaa huulipunalla kaikkee. Mitä mulle tehdään? Tota mä... Nyt tehdään hieno maalla. Noniin. Noniin, sä oot kovempi kuin ikinä ennen. Jep. Aika hieno. Sen jälkeen meillä oli yksi oppitunti, jonka jälkeen me siirryttiin yhteiskoulun saliin. Siellä oli sitten näiden abien omaa ohjelmaa ja kaikkea kivaa. Tosi hauskaa oli siellä. Ne abit jakeli siellä kaikenlaisia palkintoja ja sitten siellä tuli vuoden YouTubettaja. Itse asiassa kaksi henkilöä sai vuoden YouTubettaja-palkinnon. Minä. Ja meidän piti sitten siellä tehdä semmonen hauska haastejuttu ja se oli mun mielestä tosi kiva. Sittenkin kiitoksia abeille, se oli tosi hauska ja hyvin keksitty. Kiitti. Se oli siis 7 sekunnin ananashaaste. Siitä vanhasta vitsistä, siitä ananasjutusta, minkä mä tein joskus. Sitten mulle lähetettiin ananasta ja näin. Ja sitten Siirin 7 sekunnin haastevideosta. Ne oli niinku yhdistetty ja 7 sekunnin ananashaaste. Eli kuinka paljon ananasta saa syötyä 7 sekunnissa. Sitten video. Jee! Ihanaa. Tulee tää YouTubeen. Yes, hyvä. Lauri, sut me haluttiin valita, koska me tykätään niistä sun ananasjutuista niin paljon. Missä on jo sitä opettavaa esimerkki. Niin. Ja Siiri, sun 7 sekunnin haaste, jota ei enää löydy vissiin YouTubessa. Meitä oli kaksi. Meidän piti valita, otetaanko me 7 sekunnin haaste vai otetaanko me ananakset. Mutta ne molemmat oli niin houkuttelevat, niin haluttiin yhdistää. Teillä on 7 sekunnin ananas alas. Ihanaa, antakaa aplodit vielä. 7 sekunnin ananas alas. Te liian täällä valmistelut teidän ananakset. Te varmaan arvaatte, mitä pitää tehdä. Ihanaa. Ok, haluatko kuvaa? Mä voin kuvaa tähän. Sä voit kuvaa. Teillä on Lilli kuvaa. Teillä on 7 sekuntia aikaa. Me sanotaan kuvaa teidän kädellä, aloittako? Meillä on 7 sekuntia aikaa ja se on voittaja, kumpi kerkee siinä ajassa syömään enemmän sitä ananasjuustoa. Tai jos molemmat ehtii syödä sen kaiken, niin se kumpi vaan on nopeampi. Tää on nopeus ratkaisee. 7 sekuntia ananasta. Me lasketaan tässä ihan ääneen vaan 7 sekuntia. Oletko valmiita? Paikoillanne. Valmi. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, stop! Joo, siinä stop! Se on tyhjäks! Hienoa, purkit tänne analysoitavaksi. Lauri ainakin on harjoitellut sen näkökulmasta. Joo, tää on ihan selkeä. Hyvä, Lauri! Lauri voitti tän! Ananas poika, ihanaa! Aplodit! Mä en toki siihen, kun Lauri sanoi siinä videolla, että se ei syö karkkia. Se syö vaan ananas. Joo. Onks se karkki? Joo, en mä karkki oo syönyt monen vuoden. Ai se karkkia? Niin. No miten nois sellainen palkinto, että jos sä saisit nää jäljelle jääneet ananasmurskaksi, niin olisit sä tyytyväinen siihen? Joo. Okei, annetaan Laurille nää ananasmurskat. Näissä on lusikatkin valmiina, niin tässä on kuitenkin ruokailu vielä aikaa, niin ettei sun nälkä pitää huolehtia tästä ravinnosta. Sä saat ottaa nää mukaan. Okay. Noin. Kiitos, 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 kiitos. Miettinen ananashaasteesta. Ananashaasteesta? No, ihan kauhean, kun mä en edes tykkää ananasesta jo. No niin. Ei mitään muuta. Tuon lisäksi siellä oli kaikkea muita hauskoa ohjelman numeroita ja kivaa oli ja opettajahan siellä kiusattiin ja kaikkia oppilaita ja näin. Sitten kun se oli loppu, niin abit lähti tietty rekalla siitä ja heitteli karkkia ja näin. Mennään
Eli penkkaripäivä on nyt ohi. Oli tosi hauska. Kiitti kaikille Abeille, jotka teki mulle näitä hienoja huulipunameikkausjuttuja tähän. Siinä oli aika lailla vuoden 2016 penkkarit. Oli tosi hauskaa, tykkäsin tosi paljon ainakin siitä esityksestä ja niistä ohjelmanumeroista, mitä siellä oli, ja siitä 7 Second Ananas-haasteesta. Sille tulee peukutus, oli hauska. Hyvää työtä, Abit. Kiitti, katsoitte video.